No niin, hyvää huomenta ihmiset. Tehdään tämmönen ensimulgaisu HTC Titaniin. No niin kuin muutaman päivän jälkeen vähän alkufiiliksiä ja hieman esittelen laitetta. Eli tosiaan HTC Titanissa 4,7 tuuman näyttö. Noin niin kuin ehkä tärkeimpänä ominaisuutena. Täytyy vielä erikseen tässä vaiheessa mainita tämä kuori, metallia ja lasia. Ikään kuin vähän samanlainen diili kuin iPhoneissakin noin niin kuin materiaalien puolesta. Mutta tää on kyllä todella jämäkkä, että tuolla nyt hätätilanteessa avaa vaikka pullon korki, jos ei satu olemaan avaajaa käytettävissä. Että tää on kyllä jämäkin kapula, mitä mulla on käytössä koskaan ollut. Tosin viime aikoina nyt on ollut noita Samsungin muovirimpuloita, mutta kumminkin. No tosiaan siinä laatikon avausvideossa nyt tuli tuo ulkokuori katsottuakin tarkemmin, että ei perehdytä siihen nyt sen enempää, vaan tutkitaan hieman tuota käyttöliittymää. Tosiaan näyttö on melko huikea. Hieman tietysti ajattelee nyt jostain Super AMOLED-näyttöihin ja näihin, niin mitä kontrastissa menetetään. Ainakin koossa voitetaan ja toki resoluutiokin on vaan 800 kertaa 480, mutta se nyt ei sinällään ole HTC-vika, vaan oikeastaan enemmänkin Microsoftin vika, jos sitä nyt viaksi voi sanoa. Tokihan sillä nyt, että nämä on tarkkaan speksattu kaikki nämä ominaisuudet jokaista nappulaa myöten ja näytön resoluutioita ja ynnä muuta, niin saavutetaan sitten se, että tämä toimivuus on aika kovalla tasolla, että tämmöinen tässä on pari päivää tätä käyttänyt, niin minkäänlaisia pieniäkään jäätymisiä tai kaatumisia tai mitään sellaisia ei ole ollut, vaan tämä on toiminut niin hyvin kuin tämä nyt yleensäkin voi toimia. Että siinä mielessä ei mitään valittamista, että palataan sitten parin viikon päästä asiaan, kun saa tehtyä vähän laajemman testin kyseisestä aiheesta. Mutta näin niin kuin perusasioina, eli tässä on tämä alkunäyttö, mihin saa liitettyä näitä niin sanottuja tiiliä. Eli käytännössä nyt tarkoittaa sitä, että nämä niin kuin eniten käytetyt softat nakataan tähän aloitusnäytölle. Ja sitten toinen tärkeä näyttö on, sanoisiko tätä nyt sitten sovellusvalikoksi, eli kaikki asennetut ohjelmat löytyy sitten täältä. Ja niin kuin tästä nyt kuvasta näkyy, niin rullaukset toimii todella jouhevasti ja mitään niin kuin viivyttelyjä en ole tosiaan huomannut missään kohtaa. En itse käyttöliittymässä enkä sitten noissa kolmannen osapuolen softissakaan, että ne on kyllä kaikki toiminut aivan loistavasti. Ja sitten ehkä vielä yhtenä päänäyttönä on tämä niin sanottu moniajo näkymä. Tämähän nyt ei ole kyllä mikään oikea moniajo, mutta pystyy nyt kuitenkin palaamaan softissa niin kuin siihen tilanteeseen, missä niissä on ollut silloin, kun siirtyy johonkin toiseen softaan. Toki, että se edes toi niin sanottu moniajo toimii, niin se vaatii sitten, että se softa on päivitetty Mango-versioksi. Mutta niitä nyt alkaa tällä hetkellä olla jo aika paljon, että se nyt on poistuva ongelma. No, tosta nyt voi mainita esimerkiksi tuosta Marketplaceista sen verran. Tällä hetkellä, kun nyt eletään 2011 marraskuuta, niin jotkut softat löytyy, jotkut ei. Tilanteen pitäisi parantua tässä niin kuin vuoden loppuun mennessä aika dramaattisesti, että sellaisia softia, mitä itse kaipailen, muun muassa Twitterin virallinen klientti olisi kiva, Skype olisi kiva,
Sitten tää kotimainen Sport Trackeri olisi kiva. Mutta mun ymmärtääkseni ne kaikki on tulossa ennemmin tai myöhemmin. Twitteristä ei ole tarkkaa tietoa, mutta Sport Trackeri ja Skype pitäisi olla tulossa ihan tässä parin viikon sisällä. Sinällään poistuva ongelma. No, oikeastaan nyt tuli mieleen tästä marketista, että oikeastaan ainut sellainen edes pieneksi virheeksi kuvailtava ongelma on ollut se, että jos on täältä marketista jotain ostanut, niin käytännössä ensimmäisellä kerralla se ostaminen ei ole onnistunut koskaan. Vaan aina ensin on tullut joku herja, sen jälkeen kun painaa uudelleen osta-nappulaa, niin sitten se osto kyllä onnistuu. Et sinällään ei ole estänyt mitään, mutta se on tullut vaan jokaisen ostettavan softan kohdalla on tullut se sama ongelma. Ja sitten, ennen kuin tämä lyhyt mulkaisu tästä lopetetaan, niin mainittakoon sen verran, että akkukesto on niin kuin erittäin hyvältä tuntuu. Et nyt tässä parin ensimmäisen päivän aikana on tullut käytettyä puhelinta siis tosi paljon. Ja tänään on aamulla, olisikohan se 6:30 aamulla otin laturista irti. Päivän aikana nettisurffailua, puheluita ehkä puolisen tuntia. Sitten uutisten lukemista, sosiaalisen median räpläämistä kuitenkin todella paljon ollut käytössä. Tää näyttää 40 pinnaa jäljellä. Eli kun nyt mennään, kello on nyt 19 illalla, niin tarkoittaa sitä, että päästään tää päivä aivan heittämällä, ja tosiaan käyttö on ollut huomattavasti ahkerampaa kuin mitä se noin niin kuin normaaliolosuhteissa meikäläisellä tulee olemaan. Eli ei tarvitse mitään tehoakkuja haikailla. Mut. Tällainen esimulkaisu. Yritän saada aikaiseksi parin viikon sisällä kunnollisen arvion, missä mennään vähän kattavammin laitetta sitten läpi. Joo, tosiaan. Tehdään vielä pieni koko vertailu. Mitä mulla tässä nyt luureja oli kotona. Tossa on Samsungin Galaxy S2. Tossa on vanha iPhone 3GS. Siinä on nyt sellaiset luurit, mitä tässä himasta löytyy. Eli tosta nyt näkee, että jonkun verran paljon isommasta laitteesta on kysymys. Nyt mitenkään dramaattisesti, jos tuohon nyt Galaxy S2 sitä nyt vertaan. Mä yritän laittaa tälleen, että tasaan ton vasemman yläkulman. Nyt ne on niin kuin kohdakkain, niin siitä nyt näette suurin piirtein, että minkä verran se tulee yli mihinkin suuntaan. Puolisen senttiä sanoisin suuntaansa. Ja sitten ton iPhone 3GS, jos asemoidaan siihen samalla lailla, niin siinä on sitten koko ero ehkä tossa oikeassa reunassa senttiä. Tuolla alareunassa joku 1,5 senttiä. Vähän reilu ehkä. Paksuudesta. No, en tiedä miten tosta nyt näkyy, mutta kumminkin. Ei ole mikään kovin paksu laite kuitenkaan suuresta koosta huolimatta. 3GS on jonkun verran paksumpi. Ja. Galaxy S2 sitten alareunan muhkua lukuun ottamatta, niin selkeästi ohuempi. Mut sellaista. Kiitos tästä.